Hallo, hi, ich benötige ein Ticket. Guarda, ma mi scuoteri. Un hetkinen nyt, mä katon yhtäkkiä. Joo, tuo... Tuo on niinku pitääkin. Jos ne sit yrittäis olla kolhimati heti lähdössä. Tuossa on tullut kolittu. Ja nyt täällä on ratti taas ihan erilainen kuin viimeksi. Tämähän heilu ja huojuu, kun laiva hirmumyrskys. Hallo, ein Fahrschein bitte. Moin. Kann ich das mit Karte zahlen? Moin, kann ich bitte ein Ticket haben? Was kostet das? Hallo, ich hätte gern einen Fahrschein. Was kostet das? Hallo, moin. Ich hätte gerne einen Fahrschein. Bitte mit Quittung. Moin. Kuitti pyydetty. Tää on vähän hassua, kun... Tästä tulee jo yksi kuitti. Sitten täytyy antaa toinen kuitti. Mä en tätä oikein ymmärrä. Konehan sylkäsee kuitin joka kerta.
Krautstraße. Tästä on jo suomeksi, onko se ryhmäkatu vai? Ei. Onko ryhmää G-llä, eikö se ole gruppe? Tää on koolla gruppe. Mikäs tää nyt sit voisi olla? Tuleeks tuo yksi tuolta? Tulee. Kann ich bitte ein Ticket haben? Toki. Ein Vuorokutsu. Jossakin pyöräkaista eikä autokaista. No, mutta vissiin peräisen verran. No, kai sieltä vielä mahtuu. Tää on semmonen tunti ja suunta, tää linja. Huomaan. Eilen ja sit mä tein YouTubeen video, niin kyllä se vaan se tunti saa menemään. Tää on sit pisilinja, tässä meidän se eka linja, kun tuli, oliko se nyt satanen numerolta, niin oliko se joku 40 minuuttia, kun meni siihen. Tuo 300 on lyhyempi, siinä menee vajaa puoli tuntia, kun se nyt tuli. Moin. Moin. Ein Fahrschein bitte. Moin. Oi, tasa rahaa. Stendalerstraße. Kann ich bitte ein Ticket haben? Hi, wie viel würde Hallo. Das kosten?
Vastataan nyt siihen puhe-elimeen. Birkenstraße, Rathenower Straße. Ketään, jääkö täällä joku pois?